Aavikassu. Mitä vittu se on? Me nukuttiin pelkäks läpi Mitä? kasvuun. Mitä se kuvia? En mä tiedä, varmaan sen takia kun mä en pitää nukkua 6 tuntia. Niin Mä otan kuvia, mä tosta videoa. Se on vähemmän. Ei Se on oo. minimi. Oot video? Sit me oltiin niinku sillä toissa yönä. Ei tiedä. Näyttää huomenna aamuna. Se on Ei se, se on just se, mitä vaan mä mut. tees niin yleinen Mitä kartijääkäri. vittu huomenna Niin eikö se aamulla? niinku, että saatte se kartijääkäri arvosana. Se ei sun puhelin, mitä vittu. Mitä puhelin kamera? Käy toi puhelin oikein. Niin, yksi jättää reipaa kovaa. Sillä. Niin, Ämmoi. Käy se oli toi sen takia, puhelin se oli oikein. nukahtunut ratkaisilla. Mitä vittu? Hei, vittu, jos 5 tuntia yössä nukkuu, Tää on mun kamera. En mä tiedä. Ei se on sun puhelin. Siinä on niinku rivi. Kaikki oli vetänyt liinat kiinni. Joo. Sulla ei edes kameraa sun puhelimesta. Liinaa kiinni. se oli Mitä vittu sun kuva? Lopeta jo. Etumaski ihan Älä paskalla. sä Sivumaski lentänyt Mitä? vittuun. Älä sä Syynälle aloit tollanen. paskana. Vittu lopeta jo. Minkä takia? Lopeta jo. Mitä vittu sä oot Mikäs tullut hyvä juttu, tää on kuvassa? niinku porukalla niinku vippikossa. Niinku, teidän vippikossa on aika vaikea päästä. No. Siis sinne oli päässyt jotain niin käsiä kuulemma. Se oli tuhannut 2 S60 Volvoa. Silti se oli päässyt vittu Saanko mä vippikossa. kattoo Se ei sen osannut vielä? peruuttaa vittu Saat. parkkiin. Se ei osannut mitään. Otan vielä vähän aikaa. Älä et sä oo tollanen. Joo. Mitä? Joo, vittu se tyyli vittu Mitä automaatti vittu sä parkkeera. katot? Vittu lopeta video. Käänkä. Mitä vittua? Meitsi veti rekan niin 22 metriä. Hei, ei mun nyt vähän panosta tähän näin. Mitä? Älä kirjoile. Peruutin kytkin Enä! 7 minuuttia. Enä ei. 15 minuuttia. Lopeta jo Enä. Niinku se koeaika. Pirri. Joo. Meni 7 minuuttia. Se Maikka sanoi vittu. Et sä pirri. Mitä? Toivottavasti on sit priimit se kokeessa. Ei mitään pirri teet. 22. päivää kirjallisesti. Pilveä voi teet sä maistella vähän jos Niinku eilen. Ei, siellä on ei mitään eilen vittu. Mitä lopeta jotain kuvaa peli? Otetaan ihan just. Ne on pari semmoista juttua, teet semmosia rinkulaita. Rinkula? Joo. Vitsi lammeteen. Hyvä!